Mulla on kasassa mun uran parhaat ranking-pisteet, silti mun paikka EM-kisoihin on kaikkea muuta kuin varma. Tässä on vielä yksi mahdollisuus päästä EM-kisoihin. Jos 1,5 viikon päästä oma nimi ei ole EM-kisojen ranking-listalla sisällä, niin se oli sitten myöhäistä, että nyt on viimeisiä hetkiä antaa EM-kisoihin näyttöjä ja sillä reissulla tässä nyt ollaan, että viime vlogissa mä kisasin Malmössä, sieltä mä tulin sitten tänne, eli Kööpenhaminaan ja mä lennän täältä Norjaan, Bergeniin, missä mulla on seuraava kisa 1500 metriä. Bergenin jälkeen mä lennän Osloon, missä mulla on Jesheimissa heti perään toinen 1500 metrin kisa. Ja Oslosta mä lennän sitten vielä viimeiseen kisapaikkaan, joka pidetään tässä vaiheessa vielä mysteerinä. Ei pelkästään sen takia, että se on jännittävämpää tässä videolla, vaan myös sen takia, että mä en tiedä mikä se viimeinen kisapaikka on. Että odottelen tässä viestiä managerilta, että mikä paikka sieltä oikein varmistuisi ja varataan sitten lennot sen mukaan. Et luvassa on taas tämmöistä kivaa urheilijan reissua ja kisa-arkea. Tervetuloa vlogiin! Bergen. Voi varmaan puhua jo perinteisestä reissusta tänne Bergeniin, kun tää on mun 3. kerta nyt tänne kisaamaan. Että yksi juttu täällä ainakin mikä on hauska, niin on se, että tässä on meidän hotelli ja tuolla on lentokenttä, että ne on niin tosi helppo kyllä saapua, että ei jää kyllä siitä ainakaan kiinni, ettei tuu siihen mitään ylimääräistä säätöä sitten. Bergen kuulemma tunnetaan tosi sateisena kaupunkina, mutta tää on tosiaan mun 3. kerta täällä ja joka kerta on ollut aurinkoinen keli, et en mä tiedä mikä juttu tää sateinen kaupunki oikein on. Tuolla Malmössä, mitä tuli juteltua noiden muiden urheilijoiden kanssa, niin moni niin aloitti sen keskustelun vähän niin silleen, että joo, että sulla varmaan on aika selvä tilanne tonne niin EM-kisojen suhteen, josta piti sanoa silleen, että ei oo. Että 800 metrillä lista ei oo ihan niin vahva, kun tuli viime kaudella keskityttyä vähän enemmän siihen tonnivitoselle. Ja tonnivitosen lista niin on vahva, että on hyvät pisteet, mutta niille ei oikeastaan tee mitään tällä hetkellä, koska ne ranking-paikat on täynnä niistä, jotka on tehnyt sen suoran tulosrajan tonne, että tonnivitoselle ei oikeastaan pääse muuten nyt kuin sen suoran tulosrajan tekemällä, että en mä näe sitä mahdottomana. Tän kesän tavoitteena on juosta alle 336, mikä on siis se tulosraja, mutta se, että pystyykö sä juoksemaan tässä niin kuin heti ekoissa kisoissa, niin siitä se tulee olemaan tiukilla, mutta toisaalta tässä on treenit mennyt hyvin, että ei niin kuin auta muuta kuin lähteä vaan jahtaamaan sitä kovaa tulosta täältäkin nyt. Lähdin siihen niin kuin sillä ajatuksella, että koitin hakea nimenomaan semmoista nousujohteista kisaa, että tiesin, että jänikseltä on tilattu kovaa vauhtia ja sinne niin kuin kärki lähtee kovaa, että halusin vaan ottaa niin kuin sen rauhallisen paikan sitä ryhmästä, koska luotin kuitenkin siihen, että se ryhmä pysyy silleen yhtenäisenä. Ja niin se pysyi, mutta pitkäksi letkaksi se muodostui silleen, että päädyin sitten sinne tosiaan ihan ryhmän perälle ja kieltämättä kyllä katoin siltä perältä vähän silleen, että okei, täältä on kyllä aika pitkä matka tonne niinku kärkeen, että onko mä niinku liian kaukana. Hauska miten tuossa tallenteellakin näkyy toi, että kun on 300 metriä makkaa maaliin, niin se letka on kuitenkin vielä aika pitkä. Mutta sitten 100 metriä eteenpäin koko ryhmä meneekin ihan sumppuun, että sitten mä katoin siinä silleen, että okei, nythän tästä kaikkihan on tässä ja venin siinä niinku vähän kakkosrataa sitten siinä sen viimeisen kaarteen ja viimeiselle sataselle sain iskettyä kirvaihteen silmään, millä ohitin sitten koko sen porukan siitä lukuun ottamatta voittaja, joka pääsi karkaamaan sitten, mutta sain kakkosrian otettua sieltä, että tosi hyvin kyllä niinku onnistui nimenomaan tommonen nousujohteinen ja loppuvahva juoksu, mitä lähdin tosiaan hakemaan. Kauden ensimmäinen tonni vitonen ja heti 20 päähän ennätyksestä, että toi nyt menee siihen samaan listaan, mikä mulla oli viime kaudeltakin se, että nyt sitä piikkijuoksua edelleen odotella sieltä sitten, että on kyllä tosi tyytyväinen tohon. Hauska lisähuomio tuosta kisasta oli se, että huomasin takakaarteessa muun niinku yleisön äänen seasta erottu niinku tosi selvästi silleen, että mä kuulin, että jotkut suomalaiset on tuolla kannustamassa tuolla yleisössä. Se tuli niinku kisankin aikana mulle se ajatus silleen päähän, että ketkähän suomalaiset täällä oikein on kannustamassa. Sainkin nyt sitten Instagramissa viestiä silleen, että joo, toivottavasti meidän kannustukset kuuli, niin kyllä ne kuulu. Aamulennon Bergenistä Osloon sai halvalla, niin mä otin sen, mutta en tiedä oliko nyt sitten kuinka vörtti, koska täällä mä nyt on hotellilla ja tosiaan tässä
tässä käytävässä sen takia, koska se mun huone ei ollut vielä valmiina ja tässä nyt on vielä varmaan semmonen 2-3 tuntia, mitä tässä pitää odotella, että se huone on valmistettu. Mutta mikäpä tässäkin on sitten istuskellessa. Sain tuossa just managerilta viestin, että nyt se viimeinen kisapaikka, joka oli vielä videon alussa mysteerinä, niin nyt se sitten varmistui, että mä menen Budapestiin ja juoksen siellä 800 metriä. Nämä tulee niin tiukalla tahilla nämä kisat tässä, että ihan päivän väleillä vaan tulee noi kisapäivät. Ja sillä just tavallaan tääkin päivä sitten on niinku aika paljon mennyt tuossa niinku vähän noiden kisojen miettimisessä ja suunnittelussa ja tuon reissunkin tolleen niinku lentojen varailussa ja tämmöisissä. Että mä nyt niinku koitan keskittyä nyt tän illan silleen, että sais tehtyä jotain, mikä saisi kokonaan ajatukset pois niin kuin kaikesta urheilusta. Että mä oon suunnitellut, että jonkun leffan kattoisi tuosta, se on yleensä ollut itsellä aika semmoinen hyvä rentoutumistapa, että saa niin kuin pään tyhjäksi, koska sillä saa vähän niin kuin ehkä sen mielessäkin niin kuin tuntumaan tämän väliajan niin kuin pidemmältä, vaikka se on vaan se yksi päivä. Mutta mä lähden nyt tästä syömään ja sitten valkataan leffa ja koitetaan saada pää tyhjäksi urheilusta. Maailmankisa oli siinä jo puolilta päiviä ja sitten toi Bergenin kisa oli jo 6, mikä oli ihan ok aika, mutta nyt on sitten taas tänään on kisa sitten 9:30 illalla silleen, että se on aika myöhään, mutta ainakin se tarkoittaisi varmaan sitä, että tuuli tyyntyy siihen varmaan aika hyvin. Täällä on kyllä muutenkin tää lämpötila ja kaikki on niinku aika hyvä olosuhteet, että niinku olosuhteet pitäisi olla kyllä tänään hyvä tehdä. Kun on kova tulos, että tänään nyt on sitten viimeinen mahdollisuus päästä tonni vitosella EM-kisoihin, että mulla ei muita tonni vitosen kisoja sitten tulossa. Sitten kentälle tässä kieltämättä päivä edetessä ehti nousemaan semmonen aika kova kisajännitys tästä. Tai mä katsoin noita Lahden GP-kisoja areenasta, niin siinä viimeistäänkin tuli semmonen jotenkin kunnon niinku kisatäpinä päälle. Että ei muuta kuin vaan katsotaan mitä tänään tulee. Expensive taste. PB burger. How does it feel like eating like a very expensive burger for PB? The more expensive it is, the better it tastes. Yeah, it's just money. Yeah. That's what we eat in Norway. Se oli sitten enkkapäivä, että ei päästy ihan vielä uudelle sekuntiluvulle, eikä nyt tullut sitä EM-rajaa, mutta kyllä enkkapäivä on aina enkkapäivä. Varsinkin siihen nähdä, että viimeinen 40 metriä mulla ehkä alkoi kanttaamaan siinä, että se ei tullut ihan niin vahvasti loppuun, niin ehkä olisi pitänyt malttaa enemmän siinä viimeisessä kurvissa, että mä lähdin niin kuin tosi aikaisin tavallaan siihen kakkosradalle, tuli vähän niin kuin ekstra metrejä siitä, että kun mä ajattelin, että nyt mun pitää lähteä, jos mä haluan ehtiä voittaa tämän kisan, mutta sitten tosiaan se ehkä vei sen verran sitten voimia, että se ei ihan kantanut loppuun asti sitten, ja toki myös Australian pojilla oli tosi vahva se viimeinen satanen, että olosuhteet tosiaan ihan viimeisen päälle, että hyvä lämpötila, ihan tyyni keli. 8 kautta tonni vitoselle tulevana, niin just ajattelee sille, että se paras taktiikka on se, että se viimeinen 400, niin sen on oltava tosi vahva. Mieluummin vähän liian rauhallinen alkuvauhti ja sitten loppu tulee tosi kovaa, mutta ehkä niinku tulevissa kisoissa voisi niinku ajatella silleen, että jos on tolleen hyvää kyytiä tarjolla, niin lähtisi vähän riskillä vielä lähemmäs keulaa ottamaan sitä paikkaa sieltä. Aika monta hotelliaamupalaa tässä on tullut nähtyä reissuissa. Täällä oli kyllä sen luokan aamupala, että jos näistä tehtäisiin semmonen tier list, niin tää olisi kyllä ehdottomasti S-tier. Joo, eipä olla nyt Budapestissa, että tässä nyt
pääsi käymään silleen, että mun oli tarkoitus lentää sinne Budapestiin Helsingin kautta, mutta se meidän Oslo-Helsinki-lento oli niin kuin myöhässä lähössä. Mä ajattelin, että okei, ei siinä vielä mitään. Mutta sitten mä katsoin siis myös sen, että se meidän lentoaika on selkeästi pidempi kuin mitä alun perin piti olla. Että syyksi selvisi se, että se mikä meillä oli alun perin ollut suihkukone, niin olikin vaihtunut semmoiseksi pieneksi propellikoneeksi, millä kesti niin kuin paljon pidempään siihen väliin ja sitten päästiin vielä lähtemään niin paljon myöhässä. Että ei ollut niin kuin toivottakaan ehti siihen Budapestin lennolle. Sieltä kyllä tarjottiin niin kuin uusia lentoja Pariisin kautta, mikä sitten olisi kyllä tarkoittanut sitä, että Budapestissa oltaisiin perillä vasta niin kuin ihan ilta myöhään. Ja siinä kohti mä sitten mietin, kun mulla oli muutenkin tuosta Budapestin kisasta tullut vähän semmoinen fiilis, että kuinka järkevä se nyt tässä kokonaisuuden kannalta on niin kuin ottaa vielä 4. kisa tähän niin kuin putkeen. Mutta olin kuitenkin menossa, mutta sitten kun tuli tämä ongelma tähän matkustukseen vielä, niin ajattelin, että tämä nyt niin kuin ratkaisee sen, että kaiken kukkuraksi siihen on vielä tulossa silleen, että on niin kuin ennen sitä Budapestin kisaa tuli sitten tommonen ihan täys niin kuin 12 tunnin matkustus sitten, että päätin jättää menemättä sinne Budapestiin ja peruin sen mun kisan. Mutta nyt tässä sitten ollaan semmoisessa tilanteessa, että se Rooman EM-kisojen aikaikkuna on sulkeutunut ja niin se oli, että tonni vitosella kisoihin pääseminen olisi vaatinut sitä suoraa tulosrajaa 3:36.00 ja sitä mä en juossu, mikä tarkoittaa sitä, että en päässyt nyt tällä kertaa sitten EM-kisoihin. Ja totta kai olen pettynyt siihen, koska EM-kisat oli mulla tämän kauden yhtenä päätavoitteista, mutta olin kyllä myös vähän varautunut tähän, koska tiedettiin jo aika hyvissä ajoin sitä, että niitä suoran tulosrajan tehneitä on niin monta, että voi olla aika tiukkaa sinne kisoihin pääseminen, mutta totta kai se tässä kohti sitten, kun se niin varmistuu, niin aina tulee vähän semmoinen pettynyt fiilis. Mutta tässä kohti katseet kääntyy sitten olympiarankingiin ja pistetään kaikki peliä, että päästäisiin Pariisiin kisoihin. Mutta hei, video alussa mä lupasin, että tulisi vielä loppuun mysteerikisa. Se ei ollutkaan Budapesti, vaan nyt lähdetään siihen mysteerikisaan. Ja mysteerikisan kaupunki on Praha. Tervetuloa tsekkeihin. Siinä vaiheessa kun mulla varmistui se, että en pääse EM-kisoihin, niin laitettiin viestiä sitten tänne, että minkälainen starttilista teillä on oikein muodostamassa tonnin vitoselle, kun tästä ei tosiaan ole ihan muutama päivä EM-kisojen alkuun. Ja starttilista kyllä näytti oikein hyvältä, niin sitten kysyttiin, että pääsisikö tähän mukaan, ja niin sitten pääsin, niin tulin sitten tänne metsästämään niitä pisteitä sitten Pariisin rankingiin. Just söin tuossa aamupalaa ja nyt voisi lähteä sitten tekemään pikku aamuverryttely. Kisajärjestäjä teki kyllä heti vaikutuksen, kun tänne saapui, että lentokentältä tosi selkeät kyydytykset tänne hotellille ja sitten täällä on selkeät ruokailut ja selkeät infotaulut ja kaikki tämmöiset. Tosi tavallaan urheilijoille helpoksi tehty tää kisaamaan tuleminen tänne. Lähtökohtaisesti toi vaikutti oikein hyvältä kisalta, mutta eipä sitä muodostunut sitten semmoista starttia, mitä mä toivoin. Että mä en nyt tarkalleen tiedä, menikö tää näin, mutta ainakin se vaikutti mulle vähän siltä, että keneltäkään urheilijalta ei oltaisi kysytty sitä, että minkälaista vauhtia haluttaisiin sitä vauhdinpitäjä lähteä juoksemaan, vaan että se olisi ollut nimenomaan kisajärjestäjän päättämä se, että mitä vauhtia jänis lähtee menemään. Ja nyt se sitten oli niin kuin liian kovaa se, mitä oltiin jänikseltä sitten tilattu, että kukaan urheilijasta ei halunnut lähteä ihan niin kovaa. Ja se meni vähän semmoiseksi kyttäileväksi se kisa ja muutenkin semmoiseksi
poukkoilevaksi, että välillä sitten kiihdytettiin vauhtia ja välillä hidastettiin ja sitten taas hidastettiin. Että aika semmoista levotonta menoa se sitten oli, mutta eipä näitä voi ennakkoon tietää, että välillä sitten tulee vaan tämmöisiä kisoja. Ehkä niin kuin positiivisena voisi sanoa sen, että vaikka oli tommonen levoton kisa, niin silti pystyin juoksemaan alle 3.40, että se oli hyvä, mutta siihen ne positiiviset sitten tästä kisasta vähän jääkin, että ei tästä ollut mulle tuohon olympiarankingiin mitään apua, että pitää koittaa saada vielä noista jäljellä olevista kisoista sitten lisää pisteitä kerättyä. Ja se pisteiden keräys tosiaan jatkuu sitten ensi vlogissa, että tässä kohti paina tykkäys, tilaa kanava ja kippari kuittaa. Haluatko antaa jotain kommentteja? Näytätkö sä hyvältä? Joo, varmasti. Miltä pohjat tuntuu? Semmonen 335-80. Ja näyttää tältä. No taistelun merkki. On taistelumerkki. Ja aurinkorasvaakin sai naulan.